Terve. Mitä mä otin noista huuhkupilleistä tota videolle? Ne soittaa uudestaan. Mitä sulle? No ei, mä olin rastilla. Missä? Mä olin rastilla vahtina ja nyt tulin tähän. Mikä se rasti oli? No me, täällä oli sellainen Amazing Race-kilpailu. Tässä on mun isä. Oho, terve! Hei, tässä on kaverita. Hyvä, hyvä. Joo. Niin. Joo, mä katson aina kun huuhkupillit soittaa. Nyt soittaa just. Sitten mä olin sellaisella Amazing Race Jyväskylän rastilla, se on semmonen kilpailu. Aha. Niin mä olin siellä vahtina ja no, nyt se loppu. Joo, se loppu nyt. No niin, no nyt nautitte. Joo, mitäs sä meinasit? Ei, mä mitään muuta, kun mä otan puhukineesti ja kuvaa ja sitten jossain. Mä lähden jatkaa matkaa, joo, kaikkea niin hyvä. Oli hauska nähdä. No se on vielä pystyy kävelemään.